Sitten ajettiin vähän lisää ja sitten me saavuttiin Norjaan ja Niko autossa paloi vikavalo, se ei mennyt enää mihinkään ja matka katkesi siihen. Matkahan meni siinä ihan rattaisesti hyvässä seurassa ja mentiin aika hiljaa, nilkutettiin. Tämähän on naapurimaa, että onhan siinä tietysti 700 kilsaa välissä. Sitten me nilkutettiin tänne paikan päälle Norjaan, Rutskogenin vai mikäs pidutaan nyt oikein onkaan. Testaamaan, että miten se auto on nyt rakennettu ja miten toi auto osuu niinku hanskaa. Kahtepiilin alueella oltiin joskus yöllä. Me ajateltiin, että me päästäisiin sitten rakentaa teltta ja kaikki varikko rakentaa tähän valmista. Aamulla ei tarvitsisi muuta kuin startata vaan. Ei me saatu enää lippuja silloin. Jouttiin jäämään jonnekin tuonne ruohopenkalle nukkumaan. Sitten kun me oltiin täällä alueella, jonotettiin pari tuntia tuohon telttapaikalle. Me saatiin purettua toi varikko tuohon ja sitten me päästiin vihdoin sinne varikkoalueelle, että missä on jono itse radalle, jossa odotetaan sitten autot käynnissä ja kypärät päässä ja housut jalassa ja mitä kaikkia näitä nyt on. Tässä odottelin, niin siellä tuli selostaja pongaamaan mut sieltä, että tuli haastattelua. Mä ihmettelin, että mikäs tonttu siihen tulee, hoppittaa jotain norjaa. Ja kysyi se ukkeli, että mitä maata sä puhut. Ja no mä vastasin, että ralli englantia, että osaatko sä ja... Now, are you excited? Yeah, a little bit. Oh, yeah, näin, haastattelua. No sehän rupes sujuvasti vetää siitä ralli englantia, sitähän mä osasin ja sitähän mä vedinkin, että se oli kuule verislipperi tällä kertaa se haastattelu. Is this a four-door Skyline, yes? Yes, this is four-seat drifting taxi. Aha, cool. A Finnish drifting taxi, no less. Yeah. Ah, cool. So, can anyone get a ride here in this car? Not here, Finnish. Okay. Se meni mun mielestä aika hyvin se haastattelu, että se oli vähän mielenkiintoinen kokemus. Niko. Oi niin, se sauna. Joo. Mä oon ihan just siellä. Joo. Mä tuun niin nopeasti kuin mä pystyn. Ei mene kauan. Siinä! Eikö? Joo. Jaha. Hei. Haluatko kuulla ihan hyvän norjavitsin? Hei. Norjavitsejä taas. Teemu on kertonut koko ajan tyhneen norjavitsiä. Rupeeksi sua äärestä? En mä kuulu yhtäkään. Tajukaa se itekään, että eihän sä niinku osaa kertoa vitsejä. Ootsä kuullut niitä? Tiedätkö miten norjalaiset yleensä täyttää autojen renkaat?
että tänne kalatehtaan lähellä. Tiedätkö miksi? Voisi lopettaa jo pikkuhiljaa. Eihän nyt ketään kuunnella enää. Kun ilma on tarpeeksi paksu, niin silloin kumi ei vuoda. Jättä sen ammattilaisen. Joo, kyllä joo. Siinä. Tuomas vähän palosa. Näetkö sä, kun Tuomas sai sen veden niskaan? No siinä haastatteluyhteydessä auto oli käynnissä ja eihän se auto nyt tykkää hyvää siinä, että se porspottaa siinä niinku 35 astetta varjossa, 48 auringossa. Niin konepellin alla on yli 100 astetta lämmintä ja no Tuomas sit vähän sekaantui siitä mun hämmennyksestä ja se meni sit sieltä avaamaan korkin. No eihän sitä saa missään nimessä silleen tehdä. Sehän räjähti se korkki ja vedet sieltä sen päälle ja ihan tajuttomat palovammat. Siinä tapahtui pari pikku juttua ja... No Tuomas juoksee sinne lääkäriin ja Niko on siinä, auto seisoo siinä ja vettä tulee ja tavarat lentää ja kalasit räjähtää ja... Sitten mä huudan pari kotiin, että nyt vettä, että auto räjähtää ja... Vähän lääkintä kaverilla kysymässä, että rasvasko se kaveri mua ja sit se rasvas mua ja... Sit me saatiin vettä sinne. Me saatiin vettä sinne ja se auto jäähtyi. Niko vissi ajeli tuota rataa ympäri, mutta ei se nyt varmaan kovin hyvin mennyt. Ensimmäinen veto, ensimmäinen mutka ja hain lämmöt tapissa ja se oli koko lailla siinä. Ja ei muuta kuin varikko pilttuu se katsoa mikä on meininki. Ja no öljyt oli korkannut sieltä ylös ja ei siinä jäähyteltiin. Ja mä nyt on niin hyvä uskon, että mä ajattelin, että ei se nyt siinä yhdestä kerrasta vielä. Että käydään nyt toinen kerta vielä kokeilla, että jäähytellään, vaihdetaan nesteitä ja sinne vaan. Niin... Ensimmäinen vetokiihdytys ja öljyt tuulilasille. 86 astetta auringossa, ei voi kestää. Kone auki. Muuten on ollut ihan kivaa. 4 mutkaa. Ja kaikki on mennyt ihan jees. Missäköhän vaiheessa mä lopetan tän valehdelun itselleni, että kyllähän tää on aika raskasta tiimillä, että... Eihän näitä autoja nyt tulla hemmetti Norjaa asti testaamaan, että kyllähän nyt testataan tuolla lähimmällä radalla, mikä siinä sattuu vieressä olemaan, esim. Joutsa. Mä veikkasin, että Niko pääsee 3 kierrosta ja auto hajoaa. Niko pääs 5 kierrosta ja auto hajoaa. Ei, kun Niko haluu mennä testaamaan Norjaa ja mennään ja painetaan taas viikko yötä päivää hommiin. Kyllä se vähän raastaa. Välillä olisi niinku kiva olla väärässä, mutta taas kerran mä olin oikeassa. Ainakin melkein. Riittävän melkein. Voidaanko me lopetella? Mites? Mun pitää mennä laittaa sauna pois päälle. Okei. Voi. Ole hyvä. Nyt älä tule tänne.